jatkaa ennen. No mutta hei, syksyn seminaarissa Tanhuvaarassa niin Pauli puhuu työyhteisön kehittämisestä ja sen merkityksestä työhyvinvoinnille. Mikä sen pointti on? No se on varmaan vasta tarkentumassa se ihan se pointti, mutta että kyllähän työyhteisö on yksi keskeisimmistä asioista, kun mietitään työelämän kehittämistä ja työhyvinvointia. Että tavallaan se on tavallaan niin kuin monessa mielessä voi sanoa, että tällainen vaan kieliasemassa oleva yksikkö, että se voi lisätä erittäin merkittävästi työhyvinvointia tai sitten se voi esimerkiksi työuran jatkumisen vaarantaa hyvin pitkälle paikassa tässä. Okei. Sitten yksi on mielenkiintoinen homma. Mulla on aiheena, miten miljardit lunastetaan. Ja mä siinä tuun haastamaan myös julkisen sektorin, eritoten kunnat, että mikä on se kasvumekanismi ja mikä on se mittaristo, jolla voidaan todentaa kunnissa työhyvinvoinnin kasvun merkitys niihin miljardeihin, joita tulee. Sopiiko tämä sulle? Sopii erittäin hyvin. Se on meidän keskeistä toiminta-aluetta ja siitä saadaan varmaan hyvä keskustelu aika. Kyllä, kyllä. Absolutely. Mitäs Anne-Maija? No niin, ja Anne-Maijalla on niitä yrityskeissiä siellä sitten. Eli meitä tulee sitten useampi yrityskeis, joita meillä on tässä Etelä-Savon työhyvinvointiakatemian hankkeessa olleet yritykset, jotka on ollut mukana meillä. Niin he tulee sinne esittämään niitä omia keissiä ja kahdessa jutussa minäkin olen sitten siellä mukana. Hyvä homma. Mitäs Terttu? No niin. Terveiset seminaariin. Terveiset sinne seminaariin täältä tulevaisuuden kuntaseminaarista, jossa rakennetaan tulevaisuuden kuntaa ja hyvinvointi on yksi tärkeä asia. Tulevaisuuden kunnassa on se sitten kuntalaisten hyvinvoinnista kysymys tai sitten henkilöstön hyvinvoinnista. Ja siinä mielessä Etelä-Savon työhyvinvointiakatemia tekee kuntien ja varmaan myös yritysten tulevaisuutta siinä samassa yhteydessä. Mehän KT-kuntatyönantajissa on luvattu sitten tästä hankkeesta seuraava henkilöstöjohtamisen hyvät käytännöt -sarjan julkaisu, jossa voidaan kuvata kuntien tekemää työtä tässä arvokkaassa hankkeessa. Semmoinen kirjoitetaan, joo, se on ihan selvä. Mutta jos mennään siihen seminaariin vielä, niin sillä on ihan legendaarinen loppu. Sekin seminaarin yhteenveto on nimittäin Fakta stand-up-komiikkaa, jonka pääroolissa on Pauli Forma. Hmm. Aha, ja sivuroolissa minä. Oli tosi iloinen, kun sain pari päivää sitten kuulla tätä. Joo, ja sen yhteenvedon ydin on se, että me kuunnellaan, mutta me ei harjoitella sitä esitystä. Se on tuore, se on spontaani, ja se on meidän mielestä hauska. Kuulijat saa sitten päättää, onko se heidän mielestään. Sen päälle on hyvä lähteä kotimatkalle sitten. Kyllä, just joo. Ja päätös lounaalle, jos vielä maistaa. Entäs nyt te, millä sä aiot lähteä tästä Tanhuvaaraan? Urheilumiehiä, urheilumieliä. Tuo Paulihan on haastanut mut liikuntakampanjaan ja nyt kuultiin juuri niin polkupyörällä. Siihen menee vähän aikaa, mutta sehän on vasta syyskuussa tämä seminaari. Ja milloin Pauli aikoo tulla Tanhuvaaraan? Hyvissä ajoin sillä tavalla, että siellä on hyvät mahdollisuudet liikkua ja urheilla, niin jotain tällaista siellä pitää harrastaa. Polkupyörällä. Niin, tuletko polkupyörällä? En taida tulla polkupyörällä, mutta liikun sitten siellä paikan päällä. Joo, siellä me tavataan sitten Tanhuvaarassa kaikki. Näin on. Tervetuloa kaikki muut. Let's go! Let's go! Morjens.